No oli, olipa! Olihan se! Sinä! Melkein seinä hullu luotokappale ja vielä tyttöjään päiväni. Ei se kuule käy. Eikö? Miten? Mitähän se puhuu? Mitähän kieltä puhuu tuommonen? Lappas häntä nähä. Au! Tuu. Sano sinäkin välillä jotain! Rukiveer! Dobra huija! Mitenkä kaunis ilma on? No puhuuhan täällä joku suomeakin. Mitäs herrat haluavat? Koko ikään on puhunut. Olisikohan neulo jalan? Ossohan nää. Räätäliksikö aiot? Vieläkö muuta? Ei tuota. Jos olisin matoliäkettä, niin karvastellaan mahkoista hieman. Kauppa on jo kiinni vasta aamulla, mutta tuossa lähellä on lähdejää. Siitä saa maailman parasta vettä. Mitä siinä tarkoit, iso ja vahva mies? Nouse ylös. Mikä sinä oot? Sanoitko sinä jotakin? Mä kysyin, kuka sinä oot. Ai sitäkö? Sitä. Piika minä olen. Tuon kauppiaskämääräisen piika. Elikkä kauppa-apulainen. Hoidan tätä kioskia kesän ajan nälkäpalkalla. Vaan nimeänipä taisit kysyä. Ruusu minä olen. Ruusu? Niin, onko se kaunis nimi vai ruma nimi? On se. No, mikä sinä sitten olet? Enhän minä ole Mikka. Onhan me tietenkin Elmeri, niin. Elmeri! No niin! Tämähän Elmeri, limpparia! Kökkis, narvo. Ja pienes haasu tuo talous haasulo he ammellu! Ja enempi on tänne rikkimäänä kuin korjaattu. No aika rikki on. Annahan kun minä yritän. Vieläpä pääsitä kasvaa nättiä tyttöjä. Olisiko jo sulua ne katsottuna? Ei ole katsottu. Otappa minut sulhaseksi. Kaikkea sitä puhuta. Nenään päästäsikin näkee, että olet naisu mies. Mitä se sanoo sinulle? Mitä se sanoo sinulle? Kuulemma on tuo ruusu. Saattopa hyvin niin sanoa, jotta on ruusu. Sanoo, niin. Vaan kuule, siitä ei seuraa mitään hyviä, jos joku sanoo olevansa ruusu. Aha. Ja tarkon on sinunlaisesi piettävä näppisi erossa naisista. Päänkuoresikin on niin ohut, että tyhmyys paistaa läpi. Ja nainen, kuule, se on semmonen pirun piironki, jotta yhden lootan kun auki vetäisit, niin heti on synti silmiesi eessä väijymässä. Jaha. Muista se. Minkähän näköinen synti? Helema synti. No siinäpä on noususi. Kyllä ne kotiin asti kestävät, ellen aivan maailman äärissä asu. Sepä kävi äkkiä. Jos herroilla ei ole muuta, niin minä käyn maata. Täälläkö sinä nukut? Täällä. Ei tarvitse maksaa vuokraa vähistä rahoista. Sopisikö, jotta myökkii tässä yövyttäisiin? No, rupes niin väsyttämään. No, se vaan käy. Tähänkö meinasit? Vielähän tässä on siltoa ajella. Ei taho silmät pysyvä auki. No se on sitten parasta käydä nukkumaan. Tule perhe.
Ruusu! Ruusu, nukutko sinä? Kuka? Minä tiedän. Mistä tiesit? Siitä tiesin, kun mieleni teki. Nukkuvatko veljesi? Nukkuvat. Se housunsa repiä. Se. Ja se toinen pöhkö myös. Se kansa täyttä pietä. Odota. Minä vedän paidan päälleni. Eikö sinulla ole paito? Elä suotta kiirehi. Sitä paitoa. Eihän sitä välttämättä paitoa tarvita. Ja perkele vieraamies! Ruusu! Se ruusu kiltti! Ruusu! Elmeri, mitä sinä siinä? Mikä pani yössä juoksemaan? Tulee juottu sitä limpparipää, pisti kuseettamaan vähän. Näetkö mitä? En. Etkä kuulu? En kyllä mitään. No painu sitten tuonne aton alle nukkumaan. Siinä on vinkki. Auton alle sanot hän on. Niin. Minkä takki minä sinne? Elä kysele kaikkea! Aha. Ei sinun piähän paljon sovi. Väliaika 20 minuuttia. Kahvia ja pullaa.